Moikka. Ja kiitos, että kävit Raja Yoga meditaatiokurssin loppuun asti, eli 5 kertaa. Ja toivottavasti teillä oli viimeksi aivan ihana kerta Henna Birgitin kanssa, ja olen aivan varma, että näin oli. Sinne oli meinaan säästetty sokeripohjalle, eli korkein sielu. Ja korkein sielu voi vähän jakaa mielipiteitä ja ajatuksia. Toisille tämä teema on aivan ihana, on aina ollutkin jonkunlainen usko Jumalaan tai johonkin korkeimpaan voimaan. Toiset taas ei ole olemassa minkäännäköistä ajatusta, että olisi olemassa mitään korkeinta, ja sitä on ehkä ajatellutkin, että no, tämä maailma nyt ihan hömpänpömpää uskoo mihinkään tommoseen juttuun, mitä ei voi millään lailla todistaa. Ja ehkäpä jotkut teistä on sitten taas vähän siinä välillä. No, ehkä siinä on jotain itua, mutta mä en ole ihan varma. Oli se sun suhtautuminen tähän aiheeseen mikä tahansa näistä, se on täysin ok. Me ollaan täällä tutkimusmatkalla, me ollaan täällä tutustumassa erilaisiin aihepiireihin. Ja jos tämä aihe tuntuu tosi vaikealta, niin se on ihan ok. Ja ota se aika, minkä sä tarvitset tämän teeman käsittelemiseen. Tänään meillä nauhoitteen tekee Gitte Huldén tästä aiheesta. Eli Gitte Huldén on Brahmakumariksen kansallinen koordinoija, toiminnan johtaja. Ja hän tulee käymään tämän teeman läpi, koska hänellä on todella, todella syvällinen kokemus suhteesta korkeimpaan. Hän on harjoittanut Raja Yoga meditaatiota jo yli 20 vuoden ajan. Ja on aivan varma, että te saatte tosi paljon uusia näkökulmia, uudenlaista ajateltavaa. Ja se on myös tosi hyvä, että vähän saatte esimakua erilaisista Raja Yoga meditaatio-opettajista, koska jokainen meistä opettaa tätä ihan yhtä ja samaa asiaa, mutta se mikä on rikkaus on se, että me kuunnellaan eri henkilöitä, koska jokaisella meistä on erilainen tausta, meillä jokaisella on meidän oma henkinen matka, meillä jokaisella on meidän oma tyylimme esittää asioita, joten sen takia mä oon erityisen iloinen, että Gitte sanoi kyllä, kun mä kysyin, että voisitko sinä tehdä tämän nauhoitteen tänään. Joten kiitos siitä, että kävit peruskurssin ja täältä tulee päättötodistus. Meillä on tapana fyysisissä kokoontumisissa antaa jokaiselle tämmöisiä siunauskortteja. Nämä on erilaisia ja henkilökohtaisia. Mutta nyt tämä siunauskortti on nyt ihan jokaiselle teistä. Totuus. Puhdas ja rehellinen mieli on kuin tyynivesi, josta heijastuu totuudellinen kuva itsestäsi. Et voi pettää itseäsi, eikä kukaan saa sinua hyväksymään valheita. Pysy todella onnellisena. Jos vielä mietit, että haluatko lähteä kakkoskurssille mukaan vai et, niin vielä voit ilmoittautua mukaan. Se alkaa tänään maanantaina 29. päivä elokuuta kello 6. Joten jos lähdet mukaan sinne, nähdään illalla. Jos tällä erää päätät jättää vähän muhimaan nämä asiat, jos tuntuu, että nyt on tullut jo niin paljon uutta, että nyt ei enää ole kapasiteettia ottaa vastaan, niin se on myös viisas päätös. Ja siinä tapauksessa toivotan
Tervetulleeksi meidän muihin ohjelmiin. Joka torstai meillä on ohjattu meditaatio onlineissa ja myös täällä Helsingin Brahmakumaris meditaatiokeskuksessa. Eli tervetuloa esimerkiksi joku torstai sinne mukaan, koska on hyvä ylläpitää tätä, mitä on oppinut peruskurssin aikana jollakin tavalla. Tai muuten kannattaa seurata meidän nettisivuja, meidän Facebookia. Siellä tiedotetaan kaikista meidän tapahtumista. Ja nyt on niin ihana juttu, että 3 erityisvierasta tulee Lontoosta. He tulee huomenna Helsinkiin ja pysyy täällä 1 viikon. Sisar Mani, Ann ja Polina. Ja Oodissa me järjestetään lauantaina Onnellisuus on tässä ja nyt. Anteeksi, Onni on tässä ja nyt -ohjelma, joissa kaikki nämä 3 meditaatio-opettajaa jakaa omia kokemuksiaan ja ajatuksiaan onnellisuudesta. Ja se on tapahtuma, mikä on avoin kaikille. Eli voitte kutsua kaikki ystävät ja tuttavat. Oodi on ihana paikka. Sinne on helppo tulla rautatieaseman vieressä ihan Helsingin ydinkeskustassa. Tervetuloa myös sunnuntaina tänne Boulevardille. Eli me järjestetään tuossa meidän naapuritilassa, Ekbergin juhlatilassa, sunnuntaina rakijuhla kello 11. Ja se on tämmöinen meditatiivinen, kaunis juhla, missä jokainen saa sellaisen kauniin käsi, tämmöisen narurannekkeen. Ja te kuulette siellä sitten vähän enemmän, että mikä siinä on ajatus, mutta se on sellainen, se symbolisoi sitä, että ollaan yhteydessä sielu ja korkein sielu. Ja päästetään irti jostakin menneisyyden taakasta. Ja astutaan uuteen. Se tapahtuu suurimmaksi osaksi ihan hiljaisuudessa. Eli lämpimästi tervetuloa sinne. Sunnuntaina myöhemmin me järjestetään kello 5 samassa tilassa, siinä meidän naapurissa, luento, minkä pitää Sisar Mani. Puhtaustuo esiin sisäisen kauneutesi. Eli käy ihmeessä tsekkaamassa nämä meidän tapahtumat ja kutsu ystäviä sinne Oodiin ja sitten tänne puhtaustuo esiin sisäisen kauneutesi luennolle. Joten toivottavasti nähdään joko tänä iltana tai sitten viikonloppuna. Kiitos, moi moi!